Oikeanpuoleisesta paneelista löydät lisätietoja aktiiviseen oppimisobjektiin liittyen. Voit aktivoida oppimisobjektin klikkaamalla sitä. Paneelissa on 3 osiota: tiedot, yhteisö ja työkalut. Tiedot-välilehti kertoo lisätietoja oppimisobjektista. Objektin saatavilla olevat kielet on esitetty pudotusvalikossa. Valitsemalla kielen listalta aktiivinen oppimisobjekti esitetään valitulla kielellä. Vaihtaaksesi takaisin alkuperäisen kielen, voit joko valita sen pudotusvalikosta tai siirtyä toiselle sivulle. Järjestelmä ei muista yksittäisten objektien kielimuutoksia. Lisäksi yksityiskohdat-osiossa on kerrottu teknisiä lisätietoja objektista. Yhteisö-välilehdellä on muiden käyttäjien antamaa tietoa objektista. Ensinnäkin se kertoo, kuinka moni on kokenut objektin opiskelussaan hyödylliseksi ja kuinka moni hyödyttömäksi. Se näyttää myös objektia koskevat julkiset kommentit ja mahdollistaa yksityisten, vain sinulle näkyvien muistiinpanojen tekemisen. Voit lisätä kommentin tai muistiinpanon klikkaamalla vastaavaa painiketta. Tämän lisäksi aktiivisen objektin kohdalla havaitsemiesi ongelmien raportointi on mahdollista tukifoorumille ohjaavan linkin kautta. Työkalut-välilehdellä on välineitä, jotka helpottavat sinua oppimateriaalin kanssa työskentelyssä. Tällä hetkellä se tarjoaa punktion piirtotyökalun, jota voit käyttää kuvaajien visualisoinnissa.